Onko kodin sähkölaitteesta tulevat sähköiskut vaarallisia? Nyt sähkömies vastaa. Esimerkiksi väärin maadotetusta pesukoneesta voi saada sähköisku. Ja kattolampun polttimoa vaihteessa voi tippua sähköisku seurauksena korokkeelta. Tämän takia on tärkeää, että tietää mitä tekee. Turvallisesta polttimon vaihtamisesta me ollaankin aiemmin tehty jo teille video. Suurin osa kodin sähkölaitteista aiheutuvista onnettomuuksista johtuu viallisista tai väärin korjatusta sähkölaitteista ja huolimattomuudesta. Huonokuntoiset ja vanhentuneet sähköjärjestelmät on myös riskitekijä. Sähkötapaturmia voidaan ehkäistä parantamalla sähköjärjestelmän suojaustasoa. Joka vuosi tapahtuu useita sähkötapaturmia. Kuolemaan johtavat sähköiskut on onneksi kuitenkin tosi harvinaisia. Vialliseksi epäilty sähkölaite tai pistorasia tulee poistaa käytöstä, kunnes sähköalan ammattilainen on tarkastanut sen. Toimintakuntoinen vikavirtasuoja estää lähes kaikki tyypilliset kuolemaan johtavat kodin sähkötapaturmat, joten on hyvin tärkeää tutustua sähkölaitteen käyttöohjeisiin ja käsitellä laitteita aina huolellisesti. Jos sua siis epäilyttää vialliset sähkölaitteet tai sähköjärjestelmän kunto, niin älä epäröi pyytää ammattilaista paikalle. Ja hei, seuraa tätä tiliä.